Ahtinen. Nyt ei sinne Villelle pelata ujetta. Erittäin hyvä liike. Sieltä oli Villellä ja Ahtisella molemmilla erittäin hyvä peliluku siinä. Ja sitten sieltä panttereiden kulmavaperilla jatkuu. Dahlberg. Pelaako sinne laita? Pelaa sinne Ahtisen kiville. Se näköjään onnistuu toisinpäin. Siinä isä ja poika. Isä ja poika väsäs kyllä komeesti löytyy. Joo, ja yleensä Villekin on maaliahainen kaveri, mutta nyt täytyy sanoa, että nyt oli ihan täydellisesti, oli syöttö. Oli syöttö, oli, ja joo, sieltä kyllä. Kimiltä aivan loistava semmoinen pikku ohjuri sinne vasempaan yläpönttöseen, ja näin. 3:51 pelattu, ja tilanne onkin 1-0. Mutta mitä tekee Ville pallon kanssa? Suojaa. Saako käännettyä sinne puolustukseen Juusolle? Juuso pallolla. Tuleeko veto vai tuleeko levitys? Tulee levitys Jerelle. Jere edelleen saa pelattua siihen Juusolle. Juuso rauhoittelee pallon kerran. Juuso, löytääkö sitten Markon? Ei löydä. Pelaa sinne keskustaan. Ai että mikä peli Juusolta! Hyvää päivää katsojat! Sieltä Juuso eka katteli, että syöttääkö Villelle vai ei. Ja sitten se nousee siitä yli tuohon korisviivaan ja syöttää Kimille taskuun, ja Kimi naulaa siitä raitin pelaajana. Armo palan niin sanotusti maaliin, ja tilanne on 2-0. Mitä mieltä maalista? Erittäin tyylikäs. se voi pitää ihan paikkaansa. Täytyisi vaan kaverille sanoa, että olipas lauta. Että Pöyryn Roope on lähdössä sienimettälle näköjään tommoseen vedon kanssa. Terve pöytään! Olipa kaamee veto. En muista, että tämmöistä laukausta olisin nähnyt sen jälkeen, kun Aake Väisänen on. No itse asiassa viime sunnuntaina näin Niko Salon vedon, mikä täräytettiin Ruotsiin vastaan tolleen riman alle. Olipa kaamee veto Roope Pöyryltä. Mahtavaa. Tilanne on 2-1 ja 3 minuuttia jäljellä. Mielestäni Ville on ehkä vähän turha tuossa keskustassa. Mielipiteitä. Niin, kyllä Dahlbergin uransa tuolla siivessä on tehnyt. Kyllä. Koskela. Hiala pelaa nyt peli siihen! Ja just kun pääsin sanomasta, että en tiedä, että onko Villellä tuossa roolia tuossa keskellä. Perun puheeni. Loistava peli. Oliko Koskela Juuso, ketä sieltä sitten Koskela, maalin takaa tuli? Koskela Juuso, jalat liikkeelle, ja kyllä mäkin olisin tuosta laittanut. Joo, ja mahtava, että Ville saa sieltä maalin takaa onnistumisia. Ville toisessaan johtaa edelleenkin sisäistä maalipörssiä, ja nyt taas yksi maali sinne lisää. 14 maalia tällä kaudella yhteensä. Onneksi olkoon Ville. Kentälle niin sanotusti kolmas kenttä. Ahtinen, Dahlberg, Sibronen. Kulhoranta nyt ottanut tätä Koskela-paikkaa. Onko Koskelalla kaikki kunnossa? Sieltä jee, oi että! Toinen samanmoinen maali sieltä Ville Dahlbergin laittaa takakulmille. Ja nyt Leetola Jere laittaa sieltä niin sanotusti lötön pussiin, ja se olikin kauden avaus maali Lehtolalle. Onneksi olkoon Jere. Taisi olla Lehtola Jeren ensimmäinen kakkosdivari maali. Ja aivan kokonaan ensimmäinen kakkosdivari maali. Ottakaa nyt pallo talteen. Jere hoitaa sinne Kimille. Jere kyllä kaatuu siinä samalla, ja sitten Kulhoranta hoitaa tämän pallon. Tulee kaksi kaveria. Nyt yritetään liian vaikeita syöttöä siihen keskustaan. Nyt tuleekin sitten maalitekopaikka, ja siihen tulee ikävä kyllä Kulhorannan syötös siihen keskustaan, ja sitten soittorasia pääsee siitä iskeen 4-2. Harmittavaa, koska siinä oli Matiaksella ihan idea siinä, mutta soittorasia oli siinä niin kuin valppaana ja iski siitä. Joo, annetaan kaverillekin vähän kredittiä. Annetaan kaverille kredittiä, että hienosti reagoi siinä, ja kyllä. Tilanne on 4-2 ja aivan uusi sählypeli. Nyt en ikävä kyllä katsomossa on niin kuin pahasti näköeste tässä edessä. Yksi Pirtiaho satuu. Onneksi hän meni kyykkyyn. Nyt yritetään pelaa maali eteen. Ei yritäkään. Ja nyt sieltä tulee pikku vippi. Ja nyt oi, että tilanne onkin yhtäkkiä 4-3, miten sattuu vahingossakin. Nyt pitää olla niin kuin sitten hereillä panttereiden tuolla puolustuspäässä, ettei tommosia lapsuksia saa käydä. Siellä pelataan niin kuin puolustuksen kautta pieni vippi sinne, ja sitten vaan hakataan rojuja sisään. Ja tilanne on 4-3, ja nyt Ojalan Tommi ottaa hyvässä vaiheessa aika lisää. Hei äijät, näin tää ei voi mennä. Nyt kumminkin soittorasialla on niin kutsuttu momentum, hyvät veljet. Oi että siellä maali, ja nyt Sokka mennään vähän pomputtaa siinä. Kuka tulee nyt? Pitää tää! Tämä pitäisi syödä! Hei, nytten panterit, herätys! Siihen tulee pallo keskustaa, ja saat ottaa se haltuun. Nyt oli kyllä ja siis sitten, Heikkilä Sokka-akseli niin lapasia tossa, juu, että
Siis vedä vaikka se pallo yli laidan, mutta älä nytten kaverille sitä anna, kun kaverihan kyllä tuikkaa tuosta kaikkien aikojen maalintekosektorista kyllä pönttöön sen. Kyllä, kyllä mä luulen, että Ojala tiivistää kohta, että saadaan jonkunnäköinen herätys. Ja näin, tähän nytten onko viimeiseen 2 minuuttiin 4-1, 4-4 kyllä. Vai 2-3 minuuttia? Ja olisiko tämä nyt 6. vai 7. YV? Joo, kyllä on pojat saanut jauhaa. Kyllä on pojat saanut kyllä jauhaa ja 8 minuuttia jäljellä. Jännityksellä katsotaan, mitä soittorasia tässä nyt tekee. Ja sieltä Roope Pöyry pääsee ihan ilmatteeksi vetään sitten sieltä Jokelaan. Jokelan mies pääsee painaa riparit sisään. Siinä ensiksi Roope pääsi ihan rauhaksi vetää. Jamo hoitaa tämän, mutta jälleen kerran maalieesta puuttu kaverit, ketkä niinku söi sen pallon kyllä siitä. Kyllä oli vaparikin jo puolustettiin huonosti, että yhdellä syötöllä sivuun eikä uhkoja peitolla ja läpitte. Oi, ja nyt katsotaan, miten Tommi Ojala reagoi tähän tilanteeseen, kun ollaankin ensimmäistä kertaa tänään häviöllä 4-5. Yrjänen 5 sekuntia, pelaa sinne pitkää, olipa huono pitkä Ahtinen ja tämä peli oli tässä. Soittorasia iloitsee tästä voitosta. Panterit oikeasti sähläsi tämän pelin lopussa. Joo, kyllä Mustalla on peiliin kattomisen paikka. Kyllä. Kyllä oli niin luokaton kolmas erä, että... Mutta ei siinä mitään. Kiitos katsojille.